Moikka, mun nimi on Teemu. Just äsken tajusin, että kaikki mitä mä oon tähän asti elämässäni tehnyt, mahtavia hienoja asioita, jonkinlaisia jopa saavutuksia, mutta ne kaikki on jotain, mistä mä pystyisin menemään seuraavalle tasolle. Joka ikinen asia, mitä mä oon ikinä tehnyt, on tietyllä tavalla vaan yksi askel laajentumiseen, kasvamiseen. Meidän potentiaali on jossain määrin niin älytöntä, että mulla ei ole loppupeleissä vielä mitään hajua, mikä on ihmisen potentiaali. Mä oon oma elämäni aikana tavannut aivan äärimmäisen ihmeellisiä ihmisiä, jotka mun mielestä ylittää kaiken aikaa sitä rajaa, jota me pidetään mahdottomana. Se on varmasti äärimmäisen tärkeää, että me pysähdytään, katsotaan omia uskomuksia, katsotaan omia rajoja ja mietitään, kuin todellisia ne loppupeleissä onkaan. Mä tiedän, että mun omat rajat on täysin mielikuvituksellisia. Loppupeleissä niitä rajoja ei oo. Mä tiedän sen. Mut silti mä en ole vielä ylittänyt kaikkia niitä. En todellakaan. Mä oon vasta alussa siinä polulla ymmärtääkseni sitä, mihin mä pystyn. Mä en ole tehnyt niin suuria asioita kuin monet ihmiset on. Monet niitä, ketä mä oon tavannut. Mut sillä ei ole mitään väliä. Sillä ei ole mitään väliä, mitä muut tekee, vaan sillä on väliä, miten mä ite näen maailman, miten mä ite sitä rakennan, miten mä ylitän omat rajani. Mieti jokapäiväisiä juttuja, mitä sä pidät mahdottomana. Mieti, onko niitä joku ihminen tehnyt. Hyvin todennäköistä, että on, mikäli ei, oo sä se, joka tekee se ensimmäisenä. Se kaveri, joka juoksi ensimmäisenä mailin alle 4 minuuttiin, oli ihme. Kaikki ihmiset sitä ennen piti sitä hetkeä mahdottomana. Ei kukaan voi juosta mailia alle 4 minuuttia. Sen jälkeen, kun se kaveri juoksi, pari vuoden aikana 10 ihmiset juoksi. Miksi? Koska se yksi ihminen teki sen kaikille mahdolliseksi saman tien. Yksi kaveri ylitti ne rajat, meni sen ulkopuolelle, mitä piettiin mahdottomana, ja näytti itselle ja maailmalle, että hei, me pystytään. Me pystytään kasvamaan, kehittyä, laajentua. Koska tässä on ihan älytöntä, mitä me voidaan tehdä, kun me vaan ruvetaan tekemään. Otetaan ne lenkkarit käteen tai otetaan ne hanskat käteen ja ruvetaan oikeasti hommiin. Ruvetaan työskentelemään. Pistetään mieli jollain tasolla menemään tiettyä suuntaa kohti ja ollaan valmiita tekemään se duuri joka ikinen päivä. Se on ihan älytöntä. Ja vaikka mä en tämän elämän aikana pystyskään itse kaikkia rajoja poistamaan. Mä aion tehdä sen duunin, mitä se vaatii omalla polullani, jotta pystyisin ymmärtämään, että mitkä oikeasti on mun rajoja. Mennään askel pitemmälle. Sä pystyt siihen, mä pystyn siihen, me joka ikinen pystytään siihen. Rokataan. Rokataan niin täysille kuin ikinä pystytään.